Ja
neljäs ensimmäisen kierroksen jälkeen 3. Sitten ainakin palokunta on lähellä, mikä oli tuolla. On lieskoja.
Hannu Korhosen aika 1.37.55, parannusta 12.97 sekuntia. Ja näinkö Tiriki sitten nakkikioskille? Eiköhän pojat huomannut tuolla varikolla käydä syömässä ennen tätä toista lähtöä, kun ei muuta kuin sinne lisää makkaraa kioskille vaan, niin pojat saavat evästä sitten. Mika Leinonen, 1.35 Motoronen, Audi Quattro, koska tulee luontoilija. Ja tällä jo voi olla kuuma, niin Turonen ottaa liivennyksen tuolta pojasta. 12. Ja näin sitten Sauli Pätsi. Sen jälkeen tämä rovaniemeläiskuljettaja. Päästiin takarattaasta eroon. Ja näin parkkeerattiin sitten Marko Ruttin autonsa tuolla liikennetelijä vasten. Teemu 3.61 kärjellä hävinneenä. Kärjestä.